Tervetuloa mukaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat -sarjaan. Näissä sarjoissa olen esitellyt ja tulen esittelemään yhteensä 200 seikkaa luomakunnasta, jotka osoittavat, että Jumala on luonut kaiken ja tarina darwinilaisesta evoluutiosta on pelkkää tarinaa, joka on sepitelty Jumalan poissulkemiseksi. Tuossa viimeisessä jaksossa kerroin matkia tursaasta. Se on hauska mustekala, joka pystyy ottamaan 15 eri eläimen valepuvun. Ajattelen, matkia tursas voi naamioitua vaikka myrkkykäärmeeksi pelottaakseen hyökkääjän, eli esimerkiksi haikalan, joka on tullut sitä syömään, niin se muuttaa ulkomuotonsa toi matkia tursas myrkkykäärmeeksi. Ja se tapahtuu niin kuin siten, että se tursas kaivautuu tuonne hiekkaan ja jättää 2 lonkeroa näkyviin ja muuttaa ne lonkerot niin kuin tuommoiseksi myrkkykäärmeen näköiseksi. Toiset tursaat taas pystyy muuttamaan niin kuin ulkomuotonsa sopivaksi siihen taustaan. Että jos tausta on kivikko, niin ne muuttaa niin kuin pintansa kivikoiksi. Jos siellä on ruohoa, ne muuttaa sen pintansa niin kuin ruohon malliseksi. Että se hetkessä niin kuin naamioituu tällä tavalla. Sepiolida-niminen mustekala on hauska, se on tuolla Havaijilla, se on pieni mustekala ja se lähtee aina yöllä syömään ja sitten yöllä se menee sinne, siellä on kirkas vesi, valkoinen hiekka ja sitten kuu paistaa, niin näkyy se siellä valkoisella hiekalla se varjo, kun se etenee ja se varjo on vaarallinen, koska se haikala näkee sen varjon, että tuolla se liikkuu ja käy syömässä sen, niin tähän on keksitty semmoinen, että Jumala on suunnitellut sen mekanismin, että miten nämä pikku sepiolidat pysyy hengissä, kun ne käy syömässä, niin niille on siinä vatsan alle laitettu taskulamput, jotka valaisee sen varjon pois. Et kun se liikkuu siellä, niin siellä on lamput, jotka valaisee sen verran, että se varjo hävii siitä, ja sitten jos pilvi menee kuun eteen ja muuttuu se valaistus, niin se taskulampun voimakkuus on just silleen säädetään, että se saada se varjo pois, mutta ei liikaa valoa. Jos sinne tulisi liikaa valoa, niin sitten siellä verenpohjassa liikkuisi valokeila, jonka taas se näkisi se haikala ja kävisi syömässä sen takia. Että se pitää koko ajan säätää sitä mahan alla olevaa valovoimakkuutta, niin että se just pyyhkäisee sen varjon pois. Ja tämä on aika hauska juttu. Musta se osoittaa Jumalan huumorintajua, koska siellä on tämän pikku sepiolidatursaan alla, siellä on semmoisia pieniä onteloita, joissa se kasvattaa tämmöisiä valoa tuottavia bakteereita. Se erittää sinne onteloihin niille bakteereille ilmaisen lounaan, että ne viihtyy siellä, on kiva olla, kun saa ruokaa ilmaiseksi ja sitten ne tuottaa sitä valoa ja sitten se avaa ja sulkee sitä onteloa just sen verran, että sitä valoa on niin kuin sopivasti, että varjo hävii, mutta ei tule myöskään valokeilaa sinne. Tämä on niin kuin tästä. Mä tykkään, että tämä on Jumalan huumorin tajua. Nämä on hirveän älykkäitä nämä mustekalat. Että sanotaan, että mustekala on niin kuin eläimistä älykkäämpiä. Että ne, esimerkiksi akvaarioissa, niin ne usein livistää sieltä akvaariosta. Ne pystyy niin kuin häipyyn akvaariosta, menee viereisen akvaarioon ja syömällä sieltä kalat pois. Ja sitten muina miehinä ne palaa sinne omaan akvaarioon ja sitten on niin kuin, ei mitään olisi tapahtunut. Kyllä käynyt syömässä kalat sieltä toisesta akvaariosta. Yksi tursas oli sitten, se oli yön aikana hävinnyt johonkin ja ne miettivät, että mihin se on mennyt. Niin ne katsoi, että märät jäljet lattiassa paljasti sen, että se oli mennyt lattiaventtiiliin ja se oli nostanut sen venttiili ja sitä viemäriä pitkin painunut mereen takaisin, että se oli lipistänyt sitä kautta, että kyllä ne on aika hauskoja. Sitten ne muistaa niin kuin ilkeän ihmisen, että jos eläintenhoitaja on ilkeä, niin se tursas muistaa kyllä sen. Ja vaikka se eläintenhoitaja menisi sitten parin kuukauden lomalle tai johonkin ja se tulisi se sama tyyppi takaisin, niin se katsoo, että tuossa se on nyt se ilkeä hoitaja, niin se ruiskuttaa mustetta sen naamalle, kun se tulee siihen, että se... Pukeutuvatko eläimet valepukuihin? Ne on kyllä vallan mainioita älykkäät eläimiä, että mistä ne on saanut niin kuin tuon viisauden ja miten ne osaa valita juuri siihen tilanteeseen oikean valepuun, kun ne naamioituu toiseksi eläimeksi ja miten ne valitsee sen taustan mukaan sen ulkoasunsa ja
onko tämä niin kuin tuotettu sattumanvaraisten mutaatioiden avulla ja luonnonvalinnan avulla vai mistä on kysymys, niin se on kaikki ohjelmoitu valmiiksi sinne eläimen näiden tursaiden perimään ja sitten siellä valitaan aina se epigeneettinen softa tai ohjelma sieltä sen mukaan, että mitä katsotaan tarpeelliseksi. Että tämmöisiä ilmiöitä luonnossa on paljon ja ei niitä voi selittää darwinilaisen evoluution avulla, jota kuitenkin itsepäisesti opetetaan tuolla kouluissa ja yliopistoissa sen takia, että halutaan, että luonnostaan Jumalaan uskovat lapset niin kuin muuttuisi ateisteiksi. Asiahan on niin, että lapsi uskoo luonnostaan Jumalaan, koska ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Tämä on selvä asia. Ei lapset mitään tyhjiä papereita ole, jolle voi kirjoittaa mitä tahansa. Jos lapsi näkee kirahvin, niin ei se ajattele, että se on kehittynyt jostain pienestä lämpimästä lätäköstä, vaan kyllä hän tajuu, että joku on sen kirahvin tehnyt. Mutta sitten kun se aivopestään mediassa, tieteen iltasanomalehdissä, joita on joka lehtikioskilla, koulussa, yliopistossa, kaikella niin kuin dosenttien ja professorien arvovallalla uskomaan tämmöiseen evoluutiotarinaan, niin tuhotaan se lapsen luontainen usko Jumalaan. Mutta sen sijaan, jos lapsi rokotetaan tätä humpuukia vastaan kertomalla hänelle luomisesta, niin silloin lapsi ei ikinä muutu ateistiksi, kun tieteellisillä argumenteilla, tieteellisillä perusteilla opetetaan hänelle, että luominen on totta. Ja juuri tästä syystä mä näissä jaksoissa esitän 200 tämmöistä argumenttia tai perustelua, minkä takia luominen on totta. Osaavatko kärpäset vektorimatematiikkaa? Kärpäset osaavat vektorimatematiikkaa. Mä aikanaan niin pyrin tuonne teknilliseen korkeakouluun ja onneksi en päässyt. Jäi 0,07 pistettä puuttumaan, ettei musta tullut insinööriä, koska mä oon kuitenkin niin synnynnäinen lääkäri sille, että mä tykkään, että lääkärin ammatti on se mulle sopiva. Niin vektorimatematiikka oli semmoinen aika vaikea juttu, että meillä oli karsintakurssilla piti osata vektorimatematiikkaa ja se tuntui kyllä aika hankalalta. Mutta ajattele, että kärpäset osaavat vektorimatematiikkaa. Että kun kärpänen laskeutuu vaikka sun nenän päälle tai kattoon, niin ei se mitenkään liukastele tai kaadu ympäri tai muuta, niin se on täydellinen suoritus. Vaikka ilmavirta voi tulla 3 suunnasta, se on se vektorimatematiikan salaisuus. 3 suunnasta tulee ilmavirtoa, se laskee ne kaikki ja se tekee täydellisen suorituksen, jos ei ole virheen häivääkään. Niin se laskee vektorimatematiikkaa, siis hallitsee 3 eri muuttujan muuttumisen yhtä aikaa ja se on huima suoritus. Ja kärpänen on niin kuin monimutkaisempi kuin tuommoinen liikennelentokone, että aina kun sä rusenat kärpäsen, niin sä tuhosit saman verran kuin teknologia kuin Boeing 747 liikennelentokoneessa, että se tekee vähän pahaa toisaalta, mutta näin se vaan menee, mutta kärpäsiä saa muuten helposti kiinni, kun tietää, että mikä niiden näkökenttä on, että mulla Anoppi oli hyvä, se nappasi kärpäsiä kiinni tuosta vaan, kun se lähestyi sitä kärpästä siitä suunnasta, missä niille on näkökenttä, että se on takaviistoon, niin 30 asteen kulmassa, niin siinä on sellainen musta aukko, että se kärpänen ei niin kuin hoksaa, että siitä sä saat sen kiinni. Muutenhan sillä on koko aika moottorit käynnissä, että sä näet, että kärpänen on jossakin, niin sä luulet, että se on niin kuin, ettei siinä tapahdu mitään, mutta siellä moottorit hyrrää koko aika tyhjäkäynnillä, että se lähtee niin nopeasti liikkeelle, että sä et ehdi perässä. Että se on kyllä aika hauska otus. Kärpäset on kivoja, paitsi siinä vaiheessa, kun niitä on liikaa, niin sitten ne ei olekaan niin kivoja. Että mä olen tuolla mökillä niin kuin suosinut näitä kirjosieppoja, että mä laitan niille pönttejä, koska mä tiedän, että kirjosieppo, niin se vuorokaudessa se syö 2000 hyttystä ja kärpästä, niin niitä on paljon vähemmän niitä hyttysiä ja kärpäsiä, kun sulla on kirjosiepon pönttejä, niin taitavasti ne nappaa niitä lennosta, että se on kanssa aika mahtavaa, miten ne sen tekee. Tuottiko evoluutiomekanismi lämpöhalvauksen torjuntaan? Meidän lämpötila on säädelty 35,5, 37,5 tuommoisen haarukkaan ja ajattelin, että se pysyy siinä, että
jos se elimistö niin kuin tällaisella takaisinkytkentäjärjestelmillä pitäisi sun lämpötilaa tuossa haarukassa, niin sä kuolisit. Että jos tulisi vaikka 41,5 kuume tai siitä yli, niin sä kuolet. Sä kuolet yksinkertaisesti. Että tuo on aika tarkka säätö. Se on 41,5 kuume on erittäin vaarallinen ihmiselle, niin siellä on tätä ei tule heti ajatelleeksi, että minkälaiset säätelyjärjestelmät, anturit, takaisinkytkentäjärjestelmät, lihasten värinä ja muu systeemi koko ajan pelittää, jotta se pidetään siinä elämälle sopivalla tasolla toi lämpötila. Se on muuten hauska, että ikäihmiset aina hakeutuu, entisvanhaan kun oli noita isoja taloja, missä kaikki sukupolvet asu, niin ne vanhat meni sinne uunin pankolle aina istumaan, koska ne paleli. Ja sekin johtuu siitä, että kun ihminen vanhenee, niin lihasten toiminta vähenee ja lämmön tuotto vähenee, niin ne hakeutuu ja vanhat palelee aina. Kuinka verenpaine pysyy määrätyissä rajoissa? Toinen säätö on tämä verenpaine, että verenpainehan pidetään tuommoinen optimaalinen, jossa on 110/70, mutta sen säätely on hyvin tarkka homma ja siihen osallistuu hyvin monet hormonit ja anturit ja mittarit ja siitä säädetään tosi tarkkaan, että jos tuossa tapahtuu virheet, jos se menee liian matalaksi se pyöryt, jos se menee liian korkeaksi se saa aivoverenvuodon, että tämä on esimerkki myös näistä monikerroksisista takaisinkytkentäjärjestelmistä, joita elimistössä on, jotka säätää verenpainetta, niin tässäkin kohtaa voidaan kysyä, että mistä nämä tällaiset monikerroksiset takaisinkytkentäsäätelyjärjestelmät tuli, koska niiden täytyy olla tässä nyt heti toimii optimaalisesti. Ei me voida odottaa miljoonia vuosia, että lämmönsäätely tai verenpaineen säätelyjärjestelmät kehittyy toimii sillä tasolla, millä ne nyt toimii. Että sellaiset väitteet, että noppaa heittämällä tai sattumanvaraisilla mutaatioilla niin kehittyisi tämmöisiä säätelyjärjestelmiä, joita elimistö on täynnä. Se on sadoittain näitä, niin tässä on vain 2 esimerkkiä, niin sun pitää kysyä näitä, että onko tämä nyt kehittynyt noppaa heittämällä mutaatioiden ja luonnonvalinnan avulla vai onko sen joku suunnitellut tämän järjestelmän, niin totta kai joku on sen suunnittelu. Sehän on itsestään selvää. Ei Raamattu turhaan sanoa, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen tekojansa tarkataan, niin kuitenkaan ihmiset ei halua sitä nähdä, koska ne haluaa vaeltaa pimeydessä. Ihmiset rakastavat pimeyttä, sanoo Raamattu. Blaise Pascal, tämä kuuluisa matemaatikko, sanoi aikanaan, että kyllä täällä on riittävästi valoa niille, jotka haluavat nähdä, mutta täällä on myös riittävän pimeätä niille, jotka eivät halua nähdä Jumalaa. Blaise Pascal oli Jumalaan uskova, kuuluisa tiedemies Ranskassa. Tässä juuri kuluu 400 vuotta hänen syntymästään. Jo silloin hän ymmärsi, missä mennään ja Pascalia pilkattiin ja tönittiin aika pahasti kun hänen uskonsa takia, mutta jo silloin hän oli näitä uskon pioneereja, kova tiedemies, jotka sanoi, missä kaappi seisoo, ja kaikki maailman merkittävät tiedemiehet, siis jotka on jotakin saanut aikaan, niin ne oli Raamattuun uskovia, jotka halusivat tutkimustöissään ja kirjoituksissaan jopa kirjoitti, että haluavat antaa kunnian Jumalalle ja he ajattelevat Jumalan ajatuksia hänen jälkeensä. Nykyään tiedemiehet harvoin sanovat tätä, jotkut kyllä sanovat, mutta tämä on häipynyt ja kunnia annetaan ihmisviisaudelle eikä Jumalan viisaudelle. Mutta tätä mielenkiintoista sarjaa jatketaan vielä seuraavassa jatkossa. Kiitos kun olit mukana. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.